No niin. Nyt meillä olisi testissä. Dr. Ötköriltä tämmönen Paula Vanukas. Tästäkin tulee sanomista, kun ei ole pyöräilyttä tuota, ethän sä tällaisia syö. Jos joku muu syö, niin ei mitään haittaa, mutta jos meikäläinen syö, niin sanomista tulee. Se on aina. Jos joku muu syö, ei haittaa, mutta jos meikäläinen syö, niin heti siellä ollaan kommentoimassa sanomassa, että sanomista tulee, mutta ei siitä sen enempää. Lähdetään maistelemaan. Ihan. Ok. Lihottaa. Ei oo pyöräillyt ruokaa. Mitä mä sanoisin nyt 3/5. Ei oo meikäläisen safkaa tämä. Yleensä en tällaisia makupaloja en ostele. En oo herran hetkiin ostanut mitään jakkimakapaloja ja tällaisia ötkörpakupaloja. Siitä on aikaa, kun mä oon viimeksi noita syönyt. Mutta ei siitä sen enempää. Kommentoikaa niin perkeleesti, että lähtee sormet ruvella vaan. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Tähän. Maistuisi varmaan sullekin.